Mulla tuli tuossa vastaan taas yksi ongelma ja löysin siihen viankin. Eli tuommoinen on tuommoinen rieju, mutta se on tämmönen 2010 vuosimalli. Ei tässä nyt paljon ole tuohon 2016 sen muuttunut, mutta tää on purettu, kaikki sähköt vedetty. Täällä on vähän tämmösiä vielä kesken. Kaikki nämä. Niin, kipinä hävisi maalauksen jäljiltä. Laittoin kaikki nämä kiinni. Näitä ihmettelin tää moottorijohtaja, mutta sitten löysin ongelman täältä. Tuossa on tuo, mikä tulee puola täältä. Täältä tulee tältä tulupalta tuohon. Tämä johto, yksi johto ja sitten tämä tulee maihin. Mulla on vetty tänne virrajakajan tuonne maajohot runkoon. Niin täältä. Mäpä laitan kipinää tulemaan. Eli mä laitan tuon vaan tulupan tuohon runkoon. Ja tuolta pitäisi näkyä tuo. Ei se nyt tällä hetkellä lyö, mutta joo, meidän pitää käyttää tämä taas irti. Nämä putsasin täältä, nämä pitää taas käyttää irti ja ottaa tämä kiinnike tästä pois ja putsata sekin kunnolla. Kummastakin päästä, niin saa hyvin maita. Joo, tästä näkee. Otin nyt nämä irti, niin ne on melko ruosteissa tuolta. Ja tuolla on runko. Aika ruosteissa, eli kunnolla putsataan tältä sisäpuolelta ja nämä putsataan. Tuo minä ehtin jo putsata nämä kummaltakin puolin vähän. Laittaa vielä vaikka kontaktispreitä tai jotain. Joo, just nämä kaikki liittimet hyvä käydä läpi Hyvä käydä läpi sitten tällä justiinsa. Tämä on sähkövehkeelle, niin se saa vähän kontaktia sitten paremmin. Noin, nyt ne olisi putsattu ja on paikallaan. Niin ruvetaanpa testaa, miten kipinä tulee. No niin, siinä on taas tuo ja tuolta näkyy tuo. Pikkusen vaisukipinä, mutta joo, nyt se tulee kipinä. Eikä lyö tuolta läpi. Mehän voitais koittaa, että lähteekö se käyntiin. Tässä on nyt kaikki vähän vielä kesken, mutta starttipilotilla. Katsotaan vaan, että syttyykö se. Tuonne ilmanputsariin. Tähän käynnistä. Kyllähän se lähti käyntiin. Joo. Se on hyvä. Vähän epäilin, kun mulla on vähän kaikki täällä nämä on itse tehty. Lämmittimet. Kaikki. Öljyt on koneessa. Jäähärit. No ei siinä muuta kuin laitetaan kassa ja ruvetaan sitten testaamaan nuo johot, että mikä on mihinkin.